Moikka, ja tässä videossa olisi Clash Royale haasteita. Ja siis eka haaste on semmonen, että mulla pitää olla dekissä pelkästään luurankotyyppejä. Joo, tuu vielä. Sitten mä otan, saattaa aina 2 niin kun, jotka ei ole tyyppejä, vaan pommeja. Niin mä otan varmaan nuolet ja tän tulipallo. Vaan 2,9 eliksiiriä on toi juttu. Niin mennään peliin ja katsotaan voitetaanko. Nyt ollaan pelissä. Okei. Mä en oo sitten hyvä Clash Royales. Tää on vaan hauskaa, kun mä voin vaan laittaa ne tyyppejä tonne. Vartio on varmaan mun paras kortti näistä. Luurankoarmeija. En mä ehkä pommi kyllä. Luurankoolohikäärmeet. En oo ikinä käyttänyt dekissä, niin nyt katsotaan onko miksi mä oon käyttänyt dekissä? Tämähän on ihan oikeesti aika hyvä. Tai silloin kun mä olin noobi, niin mä sain noin. Tai semmonen tosi noobikin. Luurankoolohikäärmeet tohon. Mut hei, me ollaan saatu jo yksi torni. Ja siellä 1 mättää seuraavaa. No niin, nyt tulee 2 eliksiiri. No niin, sitten armeija tonne. Lohikäärmeet tonne. Tää uudemmat pommittaja. Vartio. Nyt on pakko. Ei tarvitse puolustaa. Nyt vaan laitetaan ukkeleita tonne. Koska 3x eliksiiri. Okei, nyt nopeasti vaan ukkeleita. Nyt kun ne hoitais ton 1 tornin, niin se olisi siinä. Puolustuskin pitää hoitaa. Noniin, 1 lyönti vielä. Mä voitin. Tonne. Mä voitin. Aika tiukka matsi oli ja haaste 1 suoritettu. Ja toinen haaste on se, että vaan 3 eliksiirin tyypeillä. Ja otetaan tästä nyt vaikka luurankoarmeija, jättikätyri, naitti, kätyrit, nuolet. Paljon mulla vielä tilaa 3 tyypille, hiisitynnyri, 1 vartio vielä, ja otetaan se. Sitten otetaan vielä, no otetaan aika nopeasti tosta toi tykki, niin sitten siinä on taas 2 tommoista pommitusjuttua. Niin joo, näillä mennään peliin. No nyt mä olen täällä pelissä, joten nyt alkoi. Mä laitan vähän painetta alkuun tuolle. Juoksee tuolla. Pum! Ei kun tää hiisitynnyri on näin surkea. Niin jo tuolta saatettiin kaadettua. Toi on hyvä juttu. Jättikätyri. Vitsi käyttää pikkudrakonia. Laitetaan mesille kätyrit vastaan. Ei kun tykki. Se paineistaa noiden puolustusta. Noitti vielä auttaa tuohon. Miksiköhän mä tein tolleen? Ei. Hyvä. 25 sekaa. Nyt jos toi torni pysyis, mutta se on 28 HP näitä tuolla. Nyt pitäkää siitä kiinni. No niin, nyt mä laitan tähän puolustusta. Haluan menettää tätä peliä. Joo, ja se oli siinä. Haaste 2 suoritettu. TC. Mutta ennen sitä käydään ottamassa kummalle mä otetaan. Ehkä kuitenkin noidalle, koska se on aika hyvä. Vaan taso 6 tyypeillä, eli luurankoarmeija.
Siinä on dekki eri määrä, mutta näillä mennään. Nyt alkoi peli. Lähetetään 3 muskettia. No nyt tuohon Graideri hakkaa melkein. Noniin. Tää on ihan vitsin vaikea haaste. Nyt on pakko laittaa tämmönen 5. No joo, tää haaste me feilattiin. Tää video oli tässä, moro!